kampanjassa herätys! Ovet auki! Harjoitukseen siirtymiseen! Ei! Aikaa 2 minuuttia! Ei, herra jumala! Varustus! Taas tää sama liikuntavarustus! Taas tää sama juttu. Ihan helvetimoinen runtu päälle saman tien. Ei kai se auta muuta kuin yrittää olla ainakin nopea. Meikäläisen nimi on Toni ja tervetuloa minuutti jälleen kerran. Helvetti. Eihän täällä kerkee mitään tekemään. Jälleen kerran tsiikaamaan tätä touhua tänne. Ei jumalauta! No mitä vittu säkin oot nakkena munapää? Me alikersatti kailas. Ja aloita siitä, että laitatte ensiksi itelles vaatteet päälle, eikä siellä huuda. Alusvaatteet, minkä se lippalakki meni? Häh? Mitä? Puee! Ja sukat ei puee! Ei jumalauta! No minuutilla joo! Jäpi... No joo joo, jäpitä keskenä, satanan pässi! No niin. Tämähän alkaa jo näyttää paremmalta. Kyllä. Joo. Tervetuloa taas tosiaan kerran tsiikaamaan armeijan touhuja. Ja tänään on maanantai. Lomat on lusittuna ja rahaa lomilta sai kaiken kaikkiaan 5 markkaa. Ja kun tuli tehtyä töitä, eli helvetin huonosti sai, mutta sai kuitenkin. Tänä päivänä olisi se suuri päivä, kun saadaan jättää lenkkari kaappiin marssivarustuksesta ja laittaa sitten maihin nousu kengä. Se olisi mun mielestä pitänyt olla alusta asti niin, mutta... Tai minä olen ollut alusta asti maihin nousu kengissä, mutta ei sillä ole mitään merkitystä. Ei muuta kuin aamulenkkiä suorittamahan ja tämä vaan mitä päivä tuli tullessa. Mä en ole yhtään kerinyt katsomaan kalenteriakaan, mitä siellä on tänä päivänä ohjelmistossa. No muistakaa tosiaan painaa peukkua, niin kuin eilen olette painanut järkyttävän hyvin peukaloista, niin painakaa myös tänään. Sekä kommentoikaa. Ja tilatkaa kanava. Siitähän se lähtee. Koska voikaa tuonne vain ilmoittautua tuonne veksihin, että haluaa vain mennä, haluaa vain ottaa vemppaa. Voisi nimittäin kokeilla sitäkin ottaa jonkun päivän, vaan pelkästään sen vemppaa. Mutta toisaalta sitten kun nämä päivät on tehty tällaiseksi aika mielenkiintoisiksi, niin ei haluaisi sitten ottaa sitä vemppaa millään, että mieluummin sitten tekisi vain jotain, tekee niitä päivän ohjelmia tuosta vemppaa ottaa. Mutta en tiedä. Katsotaan. Miten hommat etenee. Ja koska me päästään sinne ampumaradalle, olisi kiva päästä kokeilemaan vähän RK62 tai 69, mikä se tässä pelissä niin ikinä sitten onkaan. RK69 taitaa olla. Että tulisiko sieltä kuntoisuusloma? Epäilee suuresti, mutta toivo se on hyvä elää, sanoo Lapamaton. Ja toivotaan niin, että sitä kuntoisuusloma sitten meille tulisi. Sitten mulla on sitä nuuskaa. Sitä voisi testauttaa Paulilla sitä nuuskaa, mutta tota niin, en tiedä. Sitten se voisi käyttää tietysti itse, kun mielentila on mikä on, se on aika painunut. Niin mielentilahan voisi käyttää tietysti sitä oman nuuskan, mutta en mä tiedä. Tiedä, haluanko mä tehdä sitä niinkään. Sitten se Strandeen ihan silloin jo, oliko se ensimmäisenä päivinä, niin puhu siitä, että se, että mä oon velkaa sille nuuskapurkin. Niin pitäisikö sitten antaa sitä Strandeenille, jos se edes ottaa sitä, en mä tiedä. Sillä voisi saada jotain juttua tietysti eteenpäin, jos sen antaisi sille. Jotta sitä voisi tietysti kokeilla ainakin. Jos kokeilisi ensiksi niin, että lähdetään marssijärjestyksessä se, että annetaan ensiksi, kokeillaan ensiksi antaa sen uuska Strandeenille. Ja jos Strandeen ei ota sitä, niin sitten sitten Paulille, mutta mä tiedän just, että ei Pauli varmaan vedä sitä nuuskaakaan, kun ei se vedä tupakkaakaan. Niin tuskin se nuuskaakaan vetää. Niin mä tiedän, että se menee vähän niinku, se menee vähän harakoille siinä se vitosen nuuskapurkki. Sitten sille pitäisi varmaan viedä niitä tai jotain makeisia, sipsejä ja kaikkia sellaisia herkkuja vain testiin. Mut se on mysteeri. Mä ostin 2 niitä munkkia silloin viime jaksossa ja toinen niistä munkeista on hävinnyt.
Mä annoin yhden Paulille ja toisen meinasin, että säästän itselleni ja syön sen. Mutta ikinä mä en sitä muistanut syödä ja nyt sitä ei enää ole olemaskaan. Jotta mä en tiedä, mihinkä se katosi se toinen mun. Mutta ehkä se vain meni pilalle tästä. Joku nallukka sen varasta. Ja sitten mitä sille pellipurkille kuuluu? Mihinkä se pellipurkki katosi siinä kohtaa, kun mä otin lomakas sen käteen? Ja. Näin. No niin. Kaikki muistaa sitten, että tästä päivästä lähtien laitetaan maiharit jalkaan. Joo, kyllä. Ai, pitääks mun pelata se sänky? Pelataan tämä sänky nyt. Oho, tää menee kyllä aina yhtä helvetin perseellensä. Ei, nyt se lähtee taas menemään tuolta niinku noin. Noni! Sitten hampaihin pesuhun. Sisällä ei juosta. Siirtämiseen aikaa 5 minuuttia. Voi jumalauta! Marssivarustus! Mene! Äkkiä kaapin ovi auki. T-paita, pue, maastotakki, pue, housut, vyö, sitten se kaappi auki ja minä maiharit. Taas tuloa runtua, voi Jeesus. Ei jumala. Joo. No niin. Tämähän alkaa jo näyttää paremmalta. Neljonoon! Oi vitsi! On kyllä niin nopeita nuo siirtymiset nykyään, jotta ei tahdo keritä. Ei edes paskalla kerkiä aamulla käydä. Tahdissa! Mars! 18 400. Ei piisaa! Osasto! 7! Ei piisaa, pitää olla se yli 19 tonnia. Se nousee päivä päivältä toi raja tossa, kun jengi pelaa. Perkele! Pitää vetää vain paremmin, pitää vain vetää paremmin. No niin, liikkuu. Ja Pauli käy parturissa, että... Neljonoon! Järjest! No niin, mitäs meillä on nyt ohjelmassa? Katsotaanpas tämän päivän tämän viikon järjestys. Oppitunti RK69. Sulkeisjärjestys, harjoitus, sotisarvojen harjoittelua, iltatoimet ja iltavahvuuslaskenta. Huomenna on Cooperin testi. Siirtymiseen aikaa 15 minuuttia. Varustus. Oppitunti varustus. Vai niin. Mikäs se oppitunti varustus nyt olikaan? Se oli lippalakki pois ja takki pois ja kengät oli ne. Helekkarin släpärit ei ollutkin. Joo. Sitten mä pistän tuon 10 kaappihin. Nuo saa laittaa kaappihin. Niitä ei tarvita. Sitten otetaan kaapista toi nuuska ja kokeillaan antaa sitä tuolle Strandeenille. Mitä asia? Joo, se ei pitää tosta nuuskasta mitään. Minuutti! No niin. Tämähän alkaa jo näyttää paremmalta. Jäpitä tuolilla. Elikkä oppitunnille. Tästä tulee taas sellainen nukkumasimulaattori, mutta onneksi saa nukkua. Onneksi saa nukkua sitten. Mä menen eturivihin nukkumaan. Luokka, lepo. Mie on luutnantti Karhunkoski.
Viime viikolla työ pääsittekin jo tutustumaan rakkaaseen kumppaniin, mutta muutamaa pyssytehtaan toimittamaan kappaletta mukaan lukematta, RK69 runko on raskaampi jyrsitty. Okei. Jyrsitty. Olittehan te hereillä. No niin. Jyrsittyhän se. Mutta kestävämpi ja tarkempi kuin prässätty. Huomatkaa kuitenkin, kyllä, että 70-80 lukujen vaihteessa pyssytehdas toimitti pienen määrän prässättyjä RK69, jonka kanssa työ jaatte koko varusmiespalveluksenne. Elikkä tietysti omaa henkilökohtaiseen rynnäkkökivääriin. Ja vaik se oma onkin rakas, on niit samalla. Onko alokas mennyt edes hereillä? Muistatteko paljonko terästä 7.62 kertaa 39 patruuna läpäisee? Totta. 50 milliä. 5 senttiä on vähän reilusti vai mitä? 15 milliä. Tosin menee siitä vielä raskaammilla kivääreillä, mutta rynnäkkökivääreillä ei. Alokas on hyvä ja se monta. Täällä suunnilleen puolentoista tunnin mittaisella oppitunnille perehytää RK69 ominaissuuksiin. Rynnäkkökivääri vuosimalli 1969 on Suomen herätys! Osaako alokas kertoa, kuinka paljon suomalaista moreenia tarvitaan pysäyt... Lainatte te hereillä olla. No valmistettu varitaatio Neuvostoliitos kehitetyistä kaput rynnäkkökivääristä, joka nimensä mukaisesti kehitettiin 40-luvun lopulla. Nyt pysy. Oletteko hereillä? Paljonko betonia pysäyttää Olisiko sulla mitään muuta kysyttävää? Osaa puilleen lekaharkon verran, mutta umpeen täynnä. Täsmälleen. Neuvostoliitossa saksalaisen Sturmgewehrin pohjalta. Alokaste, herätys! Mitä patruunaa RK69:ssä käytetään? Ai minä! Sepäs se! Sama patruuna kuin itärajan takana. Näin sodan aikana nukkunut, voidaan hyödyntää kaapattuja ammusvarastoja. Tää on toki aivan yleistä tietoa. Toki uudemmassa varustuksessa K-valtiokin on alkanut siirtyä pienempiin, nopeampiin patruunoihin, mutta ei, vaikka se otettiinkin käyttöön lähes puoli vuosisattaa sitten, RK69 on palvellut koko operatiivisen historiansa ajan erinomaisesti ja on kansainvälisestikin pietty alusta. Eikä sitä minun näkemyksen mukaan ole syytä korvata vielä useampaan vuoteen. Oasen pohjalta kehitetty jopa toisia ulkomaalaisia asejärjestelmiä, kuten israelilainen Galil. Halil. Oppitunti on päättynyt. Myö tapaamme jälleen ylihuomenna jokaisen sotilaan onnen tyyssiassa, eli ampuman rata. Oi oi, ylihuomenna. Lepoa. Siistiä. Siirrytään suoraan tupien asuinkerrosten kautta ruokailuun. Aikaa 10 minuuttia varustus. Aha. Se oli nopea oppitunti. Ja nytkö sitten ruokailuun seuraavaksi? Tää päivähän menee ihan helkkarin nopeasti nyt. Järjestysharjoitukseen siirtymiseen aikaa 15 minuuttia. Varustus. Sulkeisvarustus. Elikkä tosta noin ja sitten maiharit noin. Ja olisiko se osapuilleen näin on. Minun tavarani ovat näin. Strandeeni ei sitä nuuskaa sit vissiin ota, tai sit sitä ei voi vaan sille tällä hetkellä vielä antaa. 10 minuuttia! Älä nyt sitä pue, kun passe nyt vielä noin ja sitten täältä. Lukitse kaappi. No niin, suutte sulkeisiin. Minuutti! Minuutilla jäpittää! No niin, hyvä. No niin. Tämähän alkaa jo näyttää paremmalta. Neljonoon! Tänään harjoitellaan poistumista ja aseotteita. Jaha. Poistuminen on varsin yksinkertaista, mutta ensiarvoisen tärkeää.
käytännön syystä voi olla tarpeellista poistaa joukko sen hetkisestä paikastaan. Vaikkapa lähestyvän ajoneuvon tieltä. Komennettaessa poistumaan, juostaan tai muuten edetään ripeästi noin 10 askelta annettuun suuntaan. Toisin sanoen voidaan ilmaista, että poistuminen on häröpalloon järjestäytymistä 10 askeleen päähän. Harjoitellaan. Taakse! Poistuu! Ensimmäiseksi yritykseksi menettelee. Häröpallona luokses pompin ja niin edespäin. Toinen jääkärijoukkue! Asento! Kolmiriviin järjestyy. Mä menen viimeisenä sinne, niin mä en jää jumihin mihinkään. Asento! Taakse! Poistuu! Poistetaan ottaa jaa, asento! Taas yskittää. Asento! Kolmiriviin järjestyy. Se alkoi jo näyttää oikealta suoritukselta. Vielä pitäisi saada ripeyttä. Nyt näytti siltä, kun vanhat sedät pelaisi pesäpalloa. Jotta opitaan juoksemaan palamatta kakkospesälle, taitaa olla hyvä, jos otamme harjoituksen uudelleen. Joo. Asento! Taakse! Poistuu! Mitä nopeammin, sitä nopeammin! Ei oo näin vaikeeta! Asento! No eikö sitä nyt niin nopeasti tehty kuin ikinä? Kolmiriviin järjestyy. Käännös! Oikeaan! Häin! Ojennus! Mikä se oli? Meillä on tässä pari tuntia aikaa. Eikö se oli vasen ylös ja eikö oikee ylös ja vasen? Asento! Ai vittu. Vasempaan! Käteni osoittama suunta. Taitaa olla suurimmalla osalla suuntavaistossa petraamista. Nyt tarkkana. Asento! Ojennus! No niin, nyt me... Jumala. No mikä nyt on vikana? Asento! Ojennus! Kuunnellaan käskyä! Mitä jos vierestä paattaisin tankki täyttää vauhtia? Että sä edes käske mitä? Sä sanot vain, että Kolmiriviin järjestyy. Ojennus! Taakse! Poistuu! Vittu mitä runtua tuloa! Kolmiriviin järjestyy. Haukku on pahalla päällä nyt. Ei tämä kovin vaikea ole, vai mitä? Poistuminen tulee kyllä palveluksen aikana kovin tutuksi. Saatatte jopa oppia pitämään siitä. Varusmiesjohtajilla on usein tapana poistuttaa lomille. Ja tulette varmasti oppimaan, että alikersantti Kailas rakastaa poistuttamista. No ihan varmasti. On varmaan ottanut mallia minusta. No, joko henki kulkee. Hyvä! Asento! Taakse! Poistuu! Asento! Kolmiriviin järjestyy. Tämä on nyt kyllä oikein. Seuraavaksi harjoittelemme aseotteita. Aha! No, tää on mielenkiintoista. Viemään aseen olalta eteen ja edestä takaisin olalle. Näytän esimerkkisuorituksen. Seuraavat komennot koskevat vain minua itseäni. Koikkalainenkin pitää silmät auki. Yliluutnantti moukkuu. Eteen. Vie. Olalle. Vie. Lepo. Yliluutnantti moukkuu. Niin, herra yliluutnantti. Erinomainen suoritus. Kiitän. Aloitetta voi, ja pitääkin pystyä ottamaan vastaan. Myös negatiivista. Yliluutantti moukkuu! Niin, herra yliluutantti. Ensi kerralla teette ripeämmin. Tämä selvä, herra yliluutantti. No niin,
Etteivät taimmat rivit mätki toisiaan kiväärillä päähän. Siirrytään opetusavoneliöön. Huomatkaa, että komennot koskevat taas teitä normaalisti. Asento! Opetusavoneliöhön. Siihen pitää melkein mennä kyllä ihan viimeisenä. Avainnollistan nyt nämä käskyt teille. Koikkalainenkin pitää silmät auki. Seuraavat komennot koskevat vain minua itseäni. Yliluutnantti Moukku! Käännös! Oikeaan! Hein! Eteen! Hiep! Sitten! Olalle! Helppoa kuin heinän teko, eikö vain? Joo, on! Järveranta tietää mistä puhun, eikö vain? Laketa, laketa. Eivätkö muut tajuneet? Järvenranta on Pohjanmaalta. Onkunut peltohommiin. Nyt jatketaan harjoittelua. Teidän vuoro. Asento! Eteen pie. Miten? Alas, ylös, ylös. Olalle pie. Ylös, alas, alas. Muistakaa pitää hihna kireällä yläosa vaaka suorassa. Yläosattomat kuuluu vain rannalle. Muistakaa, okay, että ase pysyy pystysuorassa koko liikeradan ajan. Lepo. Kokeillaan muutaman kerran uudelleen ilman keskeytyksiä. Helppoa. Asento! Eteen pie. Olalle pie. Eteen pie. Olalle pie. Nyt kun ei mene sekaisin näissä nappuloissa, niin... Niin. Sitten vaan toistetaan, niin hyvä tulee. Asento! Me ei saatu lepua ottaa mihinään kohtaan, mutta ei se väliä. Olalle pie. Eteen pie. Olalle pie. Tää on kyllä, siis täytyy sanoa, että tämä sulukeisharjoitus on kyllä tehty tosi hyvin. Poistua taakse, vasempaan ja oikealle. Sekä viedä aseen olalta eteen edestä olalle. Kyllä. Sulukeisjärjestysharjoitus on päättynyt. Aijaa. Toinen jääkärijoukkue. Asento! Huh? Mitäs sitten? Toinen jääkärijoukkue. Kolmiriviin järjestys. Seuraavaksi lähdetäänkin syömään, joten en käydä laittamassa itseni valmiiksi. Tupiin mars! Okei. Okay. Salmela kävi siinä viisastelemassa. Niin joo, jonkun pitää avata tämä. Mä en saa tätä auki, tätä telinettä. Avasko joku tämän kaapin? Mun pitäis saada toi ase sinne, mutta... Mä saa laitettua sitä sinne. Siirtymiseen aikaa 30 minuuttia. Varustus! Marssivarustus! Marssivarustus. Ei mun tarvitse ottaa mitään muuta kuin tuo nuonneen. Niin, se on sillä hyvä. Pitäisikö mun viedä tolle Paulille se nuuskapurkki? Mihin kämpässä ne asuu? Todella hyvää. Laitetaan tällainen testi. Laitetaan tällainen oikein testi. Oikein pehmeä. Aha. Ei kai sä syönyt sitä? Ei todellakaan oo mun juttu. Arvasin. Nähdään. Saattaa olla, että tulee beer, bro. Vittu, sinne meni vitosen nuuskat. Ärsyttävää. Minnes se on se... Kuka niitä myi? Mihinäs tuvassa se asuu? No en halua pelata vittu korttia, mä haluan selvittää, mitä siinä pellipurkissa oli. Kukas se oli? Se olit sinä. Ei, se oli Huusko. Oliko se tää? Helanderi. Mitä sillä on? Silloin pitääkö mun ostaa sieltä yksi nyskä? Vetää se vittu ite tässä saman tien. Oi, oi. Mielenterveys olisi kahdella. Aika hyvä. Aika kovaa tavaraa. 10 minuuttia! Minuutilla ja pitää! Hyvää pojat. No niin.
Tämähän alkaa jo näyttää paremmin. Kyllä kun satasella ostaa snuuskaa tuolta jätkältä. Neljonoo! Niin. Varmasti sais mielenterveyttä aika hyvin nousemahan. Tahdin vama! Hessu on vasta! Ei, 18 500! Ei se vaan, ei päästä sinne 19 tonniin. Satanää! No niin, menkää syömähän sieltä. Hopi. Oravannahka meidän muonituskeskus. Neljonoon! Mitäs meillä oli sitten tänään vielä? Me ollaan nyt käyty jo toi. Me ollaan aika paljon nyt tehty jo kaiken. Vissiin päivän koko ohjelma. Vai oliko me sotilasarvoja harjoitteluja oli ainakin? Joo. Sotilasarvoja harjoitteluja. Ja sitten on iltatoimet. Päästään tänään niinku vapaalle aika hyvissä ajoissa. Ja huomenna kun sitten oli ampumara. Ei kun koska se oli. Niin, huomenna on Cooperin testi. Sitten on kouluhammat. Viitseen aikaa 15 minuuttia. Varustus. Oppitunti varustus. Elikkä nuon. Tässä ei nyt oikeastaan ole mitään muuta tekemistä. Taidakkaas sitten olla. Hei, mitäs muuten täällä oli se juttu? Joo, mä ajattelin, että kun silloinhan... Sehän käski mun tehdä niitä häväreitä, se Naikkonen. Mutta kun ei mulla nyt periaatteessa ole mitään hävinnyt. 10 minuutti! Niin, ei mun tarvitse niitä häväreitä sitten tehdä. Mutta mikä ohjelma meillä nyt sitten alkaa? No niin! Tämähän alkaa jo näyttää paremmalta. Ei kun niin, se sotilasarvojen harjoittelu. Joo, niin olikin joo. Me oli jo, mikä helvetti nyt alkaa, mutta joo. Sotilasarvojen harjoittelu. Joo. Nyt on vuorossa viimeinen testi arvomerkeistä. Tästä eteenpäin teidän ihmisjätteiden tulee osata arvomerkit ulkoa kuin omat taskut. Jasso. Hei hintti. Just sinä, Strand. Sun tulee osata jok ikinen arvomerkki tai ei. Hyvä hei. Sanoitko sä vittu hintiks mun? Kuules kyrvän syyli. Se on alikersantti Kailas sinulle. Olkoon vaikka kenraali Kailas. Saatko tänetty? melkein pelot. Jatka sinä gorilla tuota turhan päiväistä uhkailua, kun et muuta osaa. Kyllä mä sun kaltaiset beta-paskahousut tunnen. Sä oot säkki täynnä paskaa ja nyt se paska tunkee jo kurkusta ylös. No niin, apinalauma. Tälle päivälle on pelleiltä tarpeeksi, joten mennään asiaan. Jokainen ottaa tän testin vuorollaan. Mennään nyt sun vuoro eka. Okei. Eversti. Edelleenkin Eversti. Miten niin ei ollu? Mitä helvettiä? Upseerioppilas. Aliupseerioppilas. Yliluutnantti. Sotamies. Kersantti. Ei oo ylikersantti. On luutnantti. Mikäs tää nyt sitten olis? Vältikki. Hyvä! Jatkatte samaan malliin, niin ei kukaan voi kuittailla meidän joukkuetta komppanian tyhmimmäksi. Ei. Ruokailu siirtymiseen 3 tuntia. Varustus. 3 tuntia. Varsti varustus. 3 tuntia. Tähän sitä sitten tekis. Mitä? Mikä mun varustuksessa oli? Ai jaa. Mä lähdin katon niin täpinöissä. Tää en mä nyt huomannut, että mulla on ihan härö... En mä tiennyt, että tässä on tollanenkin, että se tulee härövarustuksesta huutamahan. Joo, eikö sunkin olisi aika mennä sisälle pölevästi? Äkkiä sotkuun ihmettelemään. Ois kiva, kun olisi se kello. Mut se kello maksaa niin paljon, ettei siihen ole perkele ikinä varaa. Ei näillä päivärahoilla ole kyllä varaa ostaa 200 kelloa. Ehkä joskus kun sais niitä tehtäviä vähän eteenpäin, että sais sille yhdelle sen lippalakin ja
Ja näin niin. Sitten ehkä mahdollisesti. Mä ajattelin, että mä käyn ottaas vähän munkkia tuolta, jotta mahdollisesti sais vähän nousemaan sitä mielialaa. Vaikka en mä tiedä, onko se nyt vielä paha. Ei se vielä mun mielestä niin paha on, mutta kuitenkin, että vähän sais edes nousemaan. Ota mitä hitaita. Niin ja saiko sitä kuntosalista muuten vähän lisää? Kaksi markkaa. Mähän annoin sille Paulille tollasen jytkyn ja sitten mä annoin sille tollasen perkeleen, eikö antanutkin? Mielestäni annoin. Ai, mielenterveys nousee. Voi pojat, kyllä tekee hyvää. Täällä on niin paljon näitä tuotteita, että ei mulla ole ikinä rahaa ostaa näitä. Ei kun näitä ei pysty ostamaan, näitä pystyy vaan katsomaan. Aivan. No sitten onkin semmonen juttu, että mitäs mä sitten sille Paulille enää vien testihin muuta kuin sen helvetin poronlihan, jos se jostakin löytyy, tai mikä liha nyt olikaan. Joo, ei näitä pystykään ostamaan. Nää on tosiaan vain tämmösiä dummuja. Dummuja, mitä pystyy vain kattelemaan. Eikö pystykö näitä? Jantteri. Jantteri, miksi? Ei onnistu. Kari Aarnio, milk chocolate. Nassisedän erikois... Mikä? Erikoissekoitus, okei. Okay. Joo, ei tässä periaatteessa ole sillain ei mulla ole periaatteessa mitään ostettavaa. Mä ostan toisenkin sokerimunkin. Mä syön sen itse. Olen saatana, syön itse. Mielenterveys pitää saada nousuun. Pitäisikö pelata yksi peli hedelmäpeliä, jos vaikka voittaisin siitä mielettömästi rahaa? Koska voitit? Paljonko mä voitin? Win 2. Jumalauta, en mä enää pelaa. Onko täälläkään kelloa muuten? Ei. Tuollakaan ei oo kelloa. Nyt oli kyllä sen verran hyvät hetket. Vois käydä tosiaan tänä päivänä, mulla tuonne sotkuun nyt ei mitään asiaa enää olekaan, nyt on kello jo niin, että varmaan pian aikaa lähdetään syömään, niin. Vois sitten tämän päivän iltapuhteena käydä vaikka vähän puntilla, koska ei tässä oikein muutakaan tekemistä ole. Mä nyt tiedän, tuonne sotkuunkaan nyt välttämättä kannata mennä, jotta mä en sitten tiedä, olisiko mahdollisesti jotain muuta iltapäivähommaa, jotta mikä. Mutta siellä ainakin voisi saada vähän apua siihen Cooperin testihin tai siihen. Siihen tuolla nyt saa onneksi toi munkki maksaa vaan 2 ja sillä saa tuota mielenterveyttä nostettua edes jonkun verran, niin se on ihan hyvä. Hyvä homma. Et se nyt ei ole sinänsä paha. Fyysinen kunto on aivan täysin. Oli vetänyt jo lomalla aivan rapakunto. Niin, kello on vasta vittu ton verran. Tässä on mitään tekemistä, helvetti. Pitäisikään käydä edes peseytymässä. Vaikka en mä tiedä, että suihkus käyminenkään ei se auta mitään. Eikä tää paskalla käyminenkään auta mitään. Tää on varmaan aina random arvolla, millä se antaa. Antaa tota niin, jotain, jos se antaa. Paulille ei ole mitään annettavaa. Mitään uutta ja mahtavaa. Tuo ei puhu mitään. Joo, tässä on tosiaan vähän se, ettei tässä oikein mitään... Aha. Poikaliivallettu betonin sekahan.
En halua kuule Koikkalainen pelata sun kanssa, kun sä oot niin kumma jäbä, jotta ei sun kanssa. Puskauutista tulee varmaan samat uutiset aina vaan. Tunnettu siviilipalvelusmies Pentti Hilkuri ilmoitti haluavansa muuttaa Norjaan. Hän kertoi, että Norjassa asiat ovat paremmin. Norjassa lohi on halvempaa, Pentti kertoo. No, ai tässä oli uutiset. Kyllä! Johan oli. Onko sulla muuta? Ei, sillä on vaan nuuskaa ja... Nuuskaa ja tybäkkiä. Olisiko näistä mahdollisuus päästä johonkin, mistä voisi löytää jotakin? Ei. Ei, täällä ei ole mitään. Hei, tänne pääsi. Mutta ei näistäkään, ei näistä saa mitään. Mitään ei saa niinku auke. Kuppi. No niin. Maistuuko kuppi? Täälläkään ei oo mitään mitä saiko. Sinähän oli joku päivitys oli, että pystyy luuttimaan jonkun pöydän. Mutta mä en oo sitä pöytää kyllä löytänyt vielä. Kyllä mitään hajua, mikä se pöytä voisi olla. En mä tiedä, kai mä kelaan aikaa sitten. Ei mulla tässä oikeasti yhtään mitään tekemistä. Nyt se mielenterveys sitten laskee, kun sitä aikaa kelataan, mutta no. Eipä sille mitään mahda, näin se on. 10 minuutti! Minuutilla jäpittää, mistä te jäpät siihen ilmestyitte? No niin. Tämähän alkaa jo näyttää paremmalta. Yksi mies puuttuu. Ei, oli se tuota kaapin takana piilossa. Neljonoon! Järjestö! Sitten päivän viimeiselle marssille. Tahdissa! Mars! 18 500, eikä! Ei päästy listalle. Seis! Ei, siellä 96. Rauno repomies kävi tänne paremmin vittu. No niin, sitten syömään. Päivän viimeinen annos. Mitähän paskaa siellä on? Oksennus tulee. Semmosta siellä yleensä on. Neljonoon! Järjestö! Aa, okei. Okay. Ei tullut mitään juttua tällä kertaa. Okei, okay, mene tupiin. Onko meillä nyt sitten päiväohjelmat tältä päivältä niinku tässä? Palvelus on päättynyt. No ne. Eipä siinä sitten. Päivän palvelukset on päättynyt. Nyt mä otan tosta, pistetään jumppatakki päälle ja jumppahousut jalkaan ja lenkkarit jalkaan ja miehistövyön saa riisua. Noin ja lähdetään käymään siellä kuntosalilla sitten. Katsotaan vähän muutenkin, että mitä siinä olisi. Olisiko siinä jotakin järkevää tekemistä. Eikö se ollut tosta vielä, kun mentiin vähän eteenpäin ja näin, niin eikö se ollut siellä jossain? Tämä olisi ihan hauskaa, että löytäisi jostain jotain tavaraa ja voisi löytää niin kuin esimerkiksi jotain tupakkaa tai jotain semmoista, mutta ilmeisesti mistään ei löydä mitään kuitenkaan. Tai en minä tiedä, voi löytääkin. Liikuntakeskus. Mennään liikuntakeskukselle päin nyt ja. Käydään siellä. Tutkitaan vähän sitä liikuntakeskusta sillä lailla, että josko sieltä irtoisi jotain
jotain handuhun, millä voisi olla jotakin fiksua tarkoitusta. Tai semmoista. Mikähän tota tietä pitkin pääsis? Mitä täällä on? Tuolla... Ai täällä on urheilukenttä. Okei. Okei, eli täällä me luultavasti juostaan Cooperin testi huomenna. Ja täällä saattaa olla jotain muitakin testejä. Jahan näihin ei pääse loukkaamaan itseään. Höh. Olispa se nyt ollutkin. Joo, ei. Näihin meneminen on estetty. Mutta sitten jos jatkaa tuota tietä vielä eteenpäin, niin mitä siellä mahdollisesti voisi olla? Vähän niin kuin sillä, että huvittaa pikkusen tsiikailla. Jos jostain löytyisi jotain, niin se olisi kyllä, täytyy sanoa, että se olisi ihan bueno. Buenos perkelessä. Mä muistaisin, että jossain kommentissa joku joskus laittoi jostain sorkkaraudasta, millä pystyy murtautumaan toisen kaappiin, mutta mä en muista, oliko siinä kommentissa, että löytyy ampumaradalta, että sitten sen saa, kun on niin kuin menos ampumaharjoituksiin, niin sitten sen niinku sais, mutta kuka ties. Voishan se olla kiva niinku saada sellainen päivää ennen ja yllättää kaikkien kaapit. Ei mulla mitään hajua, mihinkä tämäkään tie johtaa. Missään ei ole tieviittoja ollut enää aikoihin. Tämä on ainakin joku iso tie. Kun mun mielestä demo oli ainakin silloin siinä ampumaradalla niin, että siinä vain siirryttiin johonkin. Että ei mitään tietoa, että missä se voisi olla se ampumaratakaan. Mutta on tää niinku iso tää varuskunnan alue, että jos tää tulee niinku kaikilta osilta niinku käyttöön, kuinka paljon tässä on niinku juoksemismahdollisuutta, niin on iso alue. Tässä se meneekin, se mulla on atleettisuus pian täynnä, mä oon niin paljon täällä juossu. Ihan tietämättä mihin helvettiin olen edes menossa. Se on hyvä lähteä tämmöiselle juoksureissulle, kun ei tiedä yhtään, mitä kello on, niin... ei tiedä yhtään, koska pitäisi olla takaisin kasarmilasta, vaan juoksee täällä jotain ihan hel... Ei, tää tie vain menee kauemmassa. Ei täällä taida mitään sen ihmeempää olla. Enkö mä oon nyt johonkin vitun suunnistuspolulla varmaan? Mä luulen, että mä olen jo jossain suunnistuspolulla. Mä kuvittelisin, että mä voisin tästä päästä periaatteessa sinne takaisin. Sille yhdelle tielle, mikä meni. Mä luulen. Mä en oo varma. Kyllä mä uskon, että tää varmasti menee sinne. Piru, se ampumarata olisi ollut kyllä kiva löytää. Mutta kun ei, niin ei. Tai yleensäkin löytäisi jotain hauskaa täältä jostain. Mikä täällä on? Täällä on joku, onks täällä joku järvenranta? Nice. Tämähän oli hienoa paikkaa, tämä.
Mikä tuolla on? Onko siellä joku nuotio? Mitä täällä oikein on? Täällä on joku notskipaikat. Aha. Okei. Okay. Tänne ylös ei päässy. Käyn niinku tän tarkoitus on. Kävellä tulisilla hiilillä. Strandeeni tuohon kävelemään kyllä kiruas. Lujaa. Tää oli tällainen pieni iltalenkki. Oma toimi iltalenkki. Mulla on atleettisuus pian niin täysillä, ettei mun tarvitse minkään kuntosalille mennä mitään renkuttamahan. Mä luulen, että tää on nyt se iso tie. Joo, ja mä pääsen tosta, kun mä menen tonne päin, niin ehkä takaisin. Pääseekö täältä niinku tavallaan se karkaamaan täältä Intin alueelta? Mä luulen, että jopa sekin voisi olla mahdollista. Kummastakaan suunnasta mä tulin. Mulla on semmoinen tunne, että mä tulin täältä. En mä ole varma, mutta mulla on semmoinen tunne. Näin tunne persis. Tai sitten en, koska tässä ei oo... Tässä ei oo tota niin tuota... Mitähän tästä tulee? Ei jumalauta, mä olen jossain ihan eksyksissä. Mä ajattelin, että joo, ihan helppo reitti tästä näin tonne ja sitten tosta tonne. Ja kohta alkas nönnönnöitä etsitään niiden taskulamppujen kanssa. Ei kun tuleeks tossa se urheilukenttä? Tulee joo, ei tässä ollut mitään hätää. Löysinhän minä. Takasi varuskunta-alueelle. Ei kuitenkaan vielä viitti yrittää karata, vaikka vähän toisaalta mieli tekis ottaa ja lähteä. Ehkä me voidaan vielä käydä siellä vähän punttia nostamassa ja ikään kuin mieluummin katsomassa, että olisiko siellä urheilukeskuksessa jotakin saatavilla. Se on ehkä enemmän se mun niin kuin tarkoitus, että mä käyn mieluummin katsomassa, että onko siellä jotakin saatavilla. Eikö se ollut toi nyt se urheilukeskus? Ei mua se puntin nosto niinkään kiinnosta. Mutta täällä ei tainnut päästä muuten mistään ovista mihinkään. Oliko niin? No tuosta, joo, täällä ei pääse mistään ovista mihinkään. Täällä oli se homma, eli ei täältä periaatteessa saa mitään. Tätä ei saa mitään muuta kuin käydä täällä kuntoilemassa, mutta muuta ei sitten ole. Ja mun mielestä ei siinä varmaan ollutkaan mitään muita vaihtoehtoja edes muuta kuin toi penkistä nostaminen. Joo, ei nää muut on kaikki vaan koristeena täällä. No mennään sitten nostamaan penkistä vähän painoja. Atleettisuus nousee ihan hulluna. Jaksaa vielä. Montako vielä menee? Vähän toisella kädellä tällainen näpyttää ja sit toin. Jaksaa vielä vähän. Sitten pitäis päästä toi seuraava vielä loppuun. Elikkä juurikin näin. Ai saakeli! Se pystyy niinku aika hyvin pitämään se toisella kädellä kuitenkin paikallansa, joo. Ikään se ollut siinä päivän tuota niin peukaloreeni tai päivän etusormireeni. Tällähän on jo hämärä. Pitääkään mun mennä takaisin, kun mä oikeastikin tullaan hakemahan niitten lampujen kanssa. Oppa siinä sitten. Saat, jaa, no niin. Täällähän ei näytä tällä hetkellä yhtään paremmin. Voi. Onko tämä aluetta, mihinkä pääsee? Mikä toi on? Joku läskimurmeli. En ole ikinä nähnyt noin läskiä miestä.
Travel 50 000 metriä on tullut saavutukseksi tällä meidän omatoimi-iltalenkillä. Aika kova. No, kai mä sitten menen tuonne takaisin. Mutta nyt meikäläinen kiittää ja kuittaa. Kiitos, että olette mukana tsiikaamassa jälleen kerran päivän jaksoja. Muistakaa tosiaan tilata kanava sekä peukuttaa video, jos piditte. Ja meillä on sitten vaikka kommentoidakin. Ihan kuinka vaan. Mutta nyt tosiaan mä menen takaisin tuonne ja huomenna meillä pitäisi olla sitten niin sanottu Cooperin testi. Mä uskon, että mulla on aika hyvät valmiudet siihen, että äijä on kuitenkin reenattu sen verran ja atleettisuus on melkein täysillä ja kaikki sun muukin, niin jos tästä vaikka huomiseen mennessä myöskin tuo meidän luutnantti olisi tuosta ottanut ja mennyt goisaamaan tai jotain sellaista. Mutta näin, ei muuta kuin oikein hyvää päivätkoa kaikille, moi moi!